paljon taskussa painaa. Sain lahjaksi tämän Armani kellon ja sitten kolme ihan pirun makea sormusta. Laitan tuohon teille loppuun, minkälaista kunnolla näette. Yeah boy, and yeah girl, and yeah everybody. To the party, rocking like a rocker. Get it down, you'll be feeling much better. Don't be hating, cause I'm feeling the pleasure. Feeling the pleasure, feeling no pressure. Pressure, fret pressure, no pressure. Fret pressure, no pressure. Fret pressure, no pressure. Fret pressure, no. Yeah, I'm feeling fresher. No hate, just cause I'm better. No time for you, I party. All day, all night, and sorry. Rocking like a rocker, get it down, you'll be feeling much better. Don't be hating, cause I'm feeling the pleasure. Feeling the pleasure, feeling no pressure. Pressure, fret pressure, no pressure. Fret pressure, no pressure. Fret pressure, no pressure. Fret pressure, no. Yeah, I'm feeling fresher. No hate, just cause I'm better. No time for you, I party. All day, all night, and sorry. Meinasin, että teen tällaisen niin sanotun erikoisen videon, mitä mä sain lahjaksi, missä mä oon parvekkeen höpöttämässä sen siksi, kun on keskiyö ja mie ja vauva nukkuu. Itse heräsin syöttämään vauvaa ja nyt valvoskelin. Oho, toi meni vähän väärinpäin, tämä pitää olla alaspäin, mutta tollaset sormukset. Tää on nyt vakio, tää hopea alkuperäisin, mitä on ollut aikaisemmin. Starmoni kello. Sitten Analt tää sormus. Sitten tää leijona. Hei, zoomin äsken. Leijona on Mialta ja tää on alkuperäinen. Joo, tää nyt puskuroi jotenkin ihmeellisesti satanaa. Ajattelin vetää teille tämmöset pikkuiset höpinät, joo. Mut. Joo, oli ihan hyvät kemmut. Synttärilähäksi tuli Prode, 6 pakettia kahvia, Oatly. Muutama sai voileipä kakun ja fajalt vähän rahaa ja Eero tulee käymään joku päivä tässä näin ja ei päässyt nyt eilen ja sitten mutsi tulee käymään tossa myöhemmin joku päivä ja joo, kaikin puolin oli kyllä naistat synttärit, paljon oli porukkaa ja tälleen näin. En nyt ruvennut erityisemmin niin kuin juhlaväestä kuvailemaan.
vaikka olihan Anaakin käymässä ja tälleen. Ja mitä tuohon doping-videoon tulee, niin pahoittelut siitä, että se joutui poistamaan. Tuli pari muuttuja. Jouduttiin se Anaakaan sitten poistamaan. Sarjaa tullaan jatkamaan. Ana ja Möykerö. Eri aiheista, vaan toi doping-aihe saa jäädä. Vaikka se puhuttu aihe onkin. Jotkut tykkää, jotkut ei tykkää ja ei sit sen enempää. Mä oon puhunut dopingista avoimesti aikaisemmin tosi paljon ja olisin edelleen, vaikka mä oon sanonutkin teille, että mä en tuu tosta aiheesta puhumaan. Ja kun on Seiskassa tullut höpötetty sun muuta, mikä ei ollut todellakaan järkevää, niin sitten ajattelin heittää kissan pöydälle taas pitkästä aikaa, mikä ei taaskaan ollut järkevää. Niin ei siitä sitten sen enempää. Pahoittelut vielä. Mutta Ana ja heikäläistä tuutte näkemään paljon. WhatsApp Bros jatkuu huomenna. Ehkä saatte jotain materiaaliakin. Ei muuta kuin oikein mukavaa uuden vuoden aattoa, joka on tänään. Kello on 1 yöllä. Siellä ei ole alle keidät PCA, but jeez, puff.